Suomalaisten kunkkukortti on kotimainen lihan ja maidon tuotanto. Ei, ei, ei. Maailman loppu on nurkan takana, ellei ruokaympyrä täytetä kasviksilla. Suomalainen urakuningatar nollaa viikonloppunsa keskikaljalla, koska ilo ilman viinaa on teeskentelyä. Ei, kyllä ilo irtoo pikku piristeillä. Työtahtikin pysyy tehokkaana läpi viikon. Katsos, sota! Se voitetaan perinteisellä hetkien armeijalla, joka pysäyttää vihollisen Suomen rajalla, vaikka sukset jalassa. Ei kuule, tulevaisuuden sodat käydään verkossa, joten tuntemattomat nettisotilat, kädet näppikselle vie! Mä oon toimittaja Ina Mikkola ja sekoitan suomalaisten pakkaa sekä jaan uudet isänmaalliset kortit. Katso Ina Sydän Suomi, maanantaisin 8.–7. lokakuuta alkaen Subilla ja MTV:ssä.